Moro, mä oon ja mä halusin nopsaan kommentoida hallituksen päätöksiä tai pikemminkin sitä, miten tämä hallitus näköjään haluaa väenvangella romuttaa Suomen talouden. Lähdetään liikkeelle Annika Saarikon keskustan puheenjohtajan toteamuksesta siitä, mitä nyt ollaan tekemässä. Jos yrittäisi tiivistää päätökset ehkä kolmeen kokonaisuuteen. Velalle painetaan jarrua, kasvua vahvistetaan ja suomalaista työtä pelastetaan. Ja näin. Jokainen näistä väittämistä, jonka tietysti myös muutkin hallituspuolueet allekirjoittaa, on aivan täyttä roskaa. Aivan ensimmäisenä valtion budjetti, julkista taloutta vahvistetaan, velalle painetaan jarrua. Eihän se pidä paikkaansa. Ja me voidaan kor korkeintaan sanoa, että me pikkusen velkakaasulta nostetaan jalkaa. Ihan vähän se, mutta ei kauhean paljon. Kun katsotaan, että et tuota, meidän alijäämä on vuonna 2021 ollut 12 miljardia euroa, niin ensi vuonna se on 7,6 äh, miljardia euroa ja, ja tuota, budjettiraami ylitetään 900 miljoonalla eurolla. Sitä seuraavana vuonna otetaan vielä enemmän velkaa ja budjettiraami ylitetään vielä puolella miljardilla eurolla. Ja sen jälkeen jatketaan tämmöistä 7 miljardin euron vuosittaista velkaantumistahtia. Mä en tiedä, että miss, missä, missä, täällä se jarru näkyy. Siis, mä ajattelisin, että jarru tarkoittaa suunnilleen sitä, että meidän, meidän aletaan tavoittelemaan aktiivisesti ylijäämästä julkista, julkisen sektorin budjettia, mutta eihän tämä pidä alkuunkaan. Siis, tämä on aivan käsittämätöntä, miten, miten tota, julkista taloutta ho voi hoitaa tällä tavalla. Ja nämäkin kaikki luvut perustuu siihen, että meidän meidän tulot kasvas, eli meidän verotulot kasvaa, meidän bruttokansantuote kasvaa merkittävästi nykyisestä. Siis erittäin paljon nykyisestä. Totta kai velan ottamisen määrä kasvaa jatkuvasti samaa tahtia tämän, tämän hallituksen tuota, visiossa, mutta ei hyvää päivää. Siis että budjettiraami romuutetaan ja seuraavat vuosi, vuodet ja ehkä seuraava vuosikymmen eletään velaksi. Ja aivan vielä hurjaa tahtia. Kaikista älyttömintä tässä on se, että... että, että meille siis sanotaan, eihän meidän velkaa millään tavalla jarruteta. Tämäkin on siis tästä kehysriihen papereista. Ja, ja, kyse on siitä, että parhaimmassakin nopeassa pysyvässä kasvun urassa meidän velkaantumisaste kääntyy kasvuun kahden vuosikymmenen kuluessa, 15 vuoden kuluessa. Ja huonoimmassa ää, tapauksessa, niin tämä lähtee aivan räjähdysmäiseen nousuun jälleen kerran, ihan niin kuin normaali tilanteessa. Eihän, ei Hyvän, ei yhteisiä asioita ja julkista taloutta hoideta tällä tavalla ja sitten sanota, että, että me, me huolehditaan julkisesta taloudesta. Kaikki tämän hallituksen antamat lupaukset julkisen talouden kestävyydestä ja työllisyydestä ja kaikesta muusta on ollut käytännössä täyttä sanahelinää. Koko homma lähti muutenkin liikkeelle sillä, että, että hallitus rupesi ottaa nousukauden äh, kuumimmassa vaiheessa lisää velkaa. Ja silloin puhuttiin, että ruvetaan tekemään vastasyklistä talouspolitiikkaa Antti Rinteesuul. Niin mitä helvettiä oikeasti. Ja sitten nämä, nämä työllisyystoimet, 40-45 000, niin aivan pulssit. Ensinnäkin, niin kuin hallitus on jo pitkään pohjustanut, niin, niin vakiintunut valtiovarainministeriön simulointimalli, ne heitettiin roskiin ja matematiikkaa muutettiin, jotta hallitus saa paremmin itselleen sopivat ja omaa imagoonsa sopivat ty työllisyysluvut Äh, tota, laskettua valmiiksi. Ja niinpä näitä laskelmia ei olekaan tehnyt valtiovarainministeriö, vaan, vaan yhden pelkästään näistä. Kaikki muut on tehnyt työ- ja elinkeinoministeriö, opetus- ja äh, kulttuuriministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö. Ja sitten nämä on niin laadultaankin tämmöisiä, että joku välittäjä Oy ja hankintojen vauhittaminen ja, ja tota, Siis nämä on tämmöisiä niin hihasta heitettyä tai jotain, mitä ostetaan, ostetaan tuota julkisella rahalla. Eli, eli heikennetään meidän tuota, talouden tasapainoa. Vedetään se entistä velkaisemmaksi ostamalla julkisella rahalla, veromaksajien rahalla lisää työpaikkoja, niin kuin tämä niin sanottu työkykyohjelma ja tuota, palkkatuki. Ja sitten tämmöiset kotouttamiset nämä on ihan, ja, ja työperäinen maahanmuutto. Joo, toivottavasti nämä onnistuu, mutta nämä on ihan niinku hihaa arviota. Ei nämä ole mitään niinku todennettavissa olevia ö, tuota, työllisyysvaikutuksia oikeasti. Tämä voi olla jo, nämä voi olla kaikki ihan hyvin negatiivisiakin, jos, jos tuota, tehdään vääränlaisia päätöksiä. Aivan niin kuin näiden tuota, TE-palvelut siirrossa kuntiin tälle lasketaan, hallitus laskee tälle 10 000 työllistä, niin tuota, palkansaajien tutkimuskeskus justiinsa ilmoitti heidän omassa tutkimuksessaan, että ei näillä kuntakokeiluilla ollut mitään positiivista työllisyysvaikutusta. Että näissä ei tule olemaan tämmöistä, siis yksinkertaisesti tämä on niin valetta. Tämä on valetta. Ja, ja, hallituksessa tiedetään tämä jo ihan senkin takia, että palkansaajien tutkimuskeskus tai tutkimuslaitos, mikä tämä nyt olikaan, niin tämä on siis SDPn siipiesuojassa toimiva tutkimuslaitos. Tämä on SDPn läänitys. Kyllä, kyllä SDPn ministerit tietää, mitä tästä tutkimuslaitoksesta, mitä tutkimustuloksia sieltä on tullut. Ja silti ne kehtaa laittaa tänne työllisyystoimiin tämmöisiä ihan niin kuin mielikuvituslukuja. Jatkuva oppiminen. Tästäkin jatkuvasta oppimisesta täällä lukee näin, että että tuota, jos oletetaan, että jatkuvan oppimisen uudistuksen toimien seurauksena tästä ää, tuota, 460 000 työllisen ryhmästä, joiden tuota, tuota, osaamisen tarvitaan tulevina vuosina muutoksia, niin jos näistä 2 prosenttia ei joutuisi työttömäksi osaamisen puutteen vuoksi, niin työllisyysvaikutus olisi 9200. Jälleen kerran, numeromagiaa, aivan täyttä numerologiaa silleen, että että tuota, lasketaan joku täysin niin kuin mielikuvituksellinen luku, että montako ihmistä tarvitsee täydennyskoulutusta vu seuraavien vuosien varrella, ja sitten oletetaan, että et jos ö, kaksi prosenttia näistä saataisiin pelastettua työttömyydeltä, eihän mikään sano, että kukaan näistä joutuu työttömäksi osaamisen puutteen takia, vaan ehkä heidät kouluttaa ö, työnantaja tai ehkä he tu itse. No nyt on sitten tämmöinen, että, että me estetään ihmisiä joutumasta työttömäksi tuota tämmöisellä koulutuksella, tai me arvioidaan, niin eihän näitä näin lasketa, vaan yleisesti ottaen on vakiintunut malli on se, että lasketaan työttömien määrästä, että kun tulee uusia työpaikkoja, ihmiset työllistyy, niin ei tämä ole semmoinen työllisyystoimi, vaan... Ta ta ei niin kuin asioita hoideta tällä tavalla. Ja sitten täällä on laskettu tämmöisiä ihan niin piinatseja, että jos 120 miljoonaa euroa käytetään äh, tuota, palvelukeskuksen toimintaan vuoteen 2030 asti, niin sitten työllisyysvaikutus koulutuksen osalta on noin 400 henkilöä. Et, et kuinka lillukan varsin tämä hallitus joutuu oikeasti tarrautun, että ne jotain työllisyystoimia tai työllisyysvaikutuksia omille toimilleen, kun todellisuudessa he ei ole tehnyt oikeastaan yhtään mitään. Kuka tahansa pystyy tuota, tarkastaa nämä, nämä tehdyt pää, päätökset, iso osa niistä on tekemättä edelleen, jo, jotka hallitus on jo laskenut niin suliksi omaa hattuunsa, isolle osalle ei ole todennattavia työllisyysvaikutuksia, ja osa niistä on jopa merkittävästi ä, negatiivisen työllisyysvaikutuksen aiheuttanut työmarkkina. Siis mä en ymmärrät, miten maata voi johtaa valehtelemalla suoraan kansalaisille tällä tavalla. Aivan niin kuin Annika Saarikko just tässä omassa, omassa puheessa, että on vahvistettu, on painettu velkajarrua, vahvistetaan työllisyyttä ja, ja taloutta. Niin paskan marjat vahvistetaan. Ja sitten hänen omassa blogissaankin sanotaan, että, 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 että palataan kehyksiin. Eikä palata. Ei tämä hallitus palaa mihinkään kehyksiin. Ensi vuonna ylite budjettikehys ylitetään 900 miljoonalla ja seuraavana vuonna vielä 100 miljoonalla. Tämä hallitus ei palaa kehyksiin, vaan sysää seuraaville hallituksille velvollisuuden palata kehyksiin. kehyksiin. Ja kun nämä puolueet on seuraavan kerran oppositiossa, niin mä voin vain kuvitella sitä rääkymisen määrää, kun tätä, ruvetaan tätä katastrofia oikeasti tuota, pelastaa ja tätä uppoavaa laivaa ruvetaan äyskäröimään takaisin pinnalla. Ja tämä on tämä hallituksen tarina, että valehellaan häpeilemättä suomalaisille siitä, mitä ollaan tekemättä. Aivan niin kuin Jussi Saramo, virkaa tekevä opetusministeri, kertoi, että tämä hallitus on tänä asti sen kautensa aikana tehnyt jo työllisyystoimia, jotka ylittää edellisen hallituksen kaikkien työllisyystoimien vaikutukset. Aivan tätä roskaa. Että miten ministeri voi valehella tällä tavalla julkisesti, eikä sitä vedetä... Median toimesta tilille näistä sanomisista. Kuka tahansa voi todeta, että tämä ei pidä paikkansa. Tämä on ihan sama kuin vaikka kuuta, juustokset tai, tai mustaa valkoiseksi. Ja, ja tuota, Etlan kangasharjo onkin tässä oikeassa, että näillä päätöksillä ostetaan ääniä, ei suinkaan hoideta Suomen tulevaisuutta. Kehysriihessä kävi sillä tavalla, että, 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 että siellä olevat hallituspuolueet osti keskenään, lahjotti toisilleen veronmaksajien rahoja, jotta he saisivat Tuota, seuraaviin kunnallisvaaleihin äh, työnnettyä tämmöisen niinku, täysin valheellisen, sinällään hyvältä näyttävän, mutta valheellisen paketin ulos. Mutta ei, ei tässä kyllä niinku, suomalaisten parasta missään nimessä ole tota, ajateltu. Tämä on aivan täysin selvää, että et, tämä et, et kaikki perustuu täydelle silmänlumeelle, silmänkääntötempuille. Ja sitten kun puhutaan vielä siitä, että ruokitaan kasvua, niin kuin Annika Saarikko sanoi, niin meidän, meidän tuota, talous on jo palautunut lähes koronakriisiä edeltävään. Äh, aikaan. Siis, että meidän talous on jo todella hyvässä jamaassa tämän dipin jälkeen. Ja silti hallitus äh, tekee budjetteja, jotka, jotka on tota, luonteeltaan semmoisia, niin kuin me oltaisiin vielä koronakriisin keskellä. Hallitus itsekin toistelee. Pääministeri Marin toistelee, että ollaan, ollaan vakavassa, vakavassa kriisissä ja, ja koronakriisissä ja kaikkea muuta. Eihän se pidä paikkaansa. Rokotukset on hyvässä vauhdissa, talous elpyy kaikilla mittareilla. Ja tulevasta kesästä ja tulevasta syksystä tulee aivan loistava. Rakennusalalla on kuumentumassa markkina, kaikki osavuosikatsaukset, kaikki, näyttää, kaikki talousluvut näyttävät, että ollaan lähdössä hurjaan nouseen niin Euroopan alueella kuin Suomessakin. Ja, ja silti hallitus elää niin kuin pahinta dippiä. No, päätelkää itse. Ja sitten, tämä on se lopputulos. Puhutaan siitä, et, et, että, pitää olla vastuullista ja, ja kestävää ja sosiaalisesti oikeudenmukaista. Niin miten tämä on oikeudenmukaista? Siis, että koko tämä jumalauta, tämä katastrofi, kaatuu meidän lasten niskaan. Siinä, missä meidän verrokkimaassa Tanskassa, Norjassa, Ruotsissa, Ää, aletaan, ää, alkaa julkisen velan ää, tuota, suhde bruttokansantuotteeseen, alkaa jo laskea. Siellä on tehty niitä, ää, niitä rakenneuudistuksia, työllisyystoimia, ää, sopeutustoimia. Ää, on käytetty aitoa velkajarrua, että ei pääse niinku, tämä julkinen velka ja julkinen kulutus käsistä. Niissä, niissä tämä kestävyysvaje on saatu semmoiselle tasolle, että pystytään elämään. Lapsille, tuleville sukupolville on jäämässä e ehyt ja, ja tuota, terve kansantalous ja julkinen talous, mutta Suomessa. Täällä valehdellaan kansalaisille, että täällä ruvetaan painaa velkajarruja ja paskan marjat. Velkaantuminen kiihtyy vaan entisestään. Ja, ja, sitten ollaan, ollaan, tehdään tämmöisiä projektioita, jossa vielä vuosi niin vuosikymmenienkin päästä velkaannutaan vaan lisää ja lisää. Ei tämä ole vastuullista. Et, niinkö, et puhutaan sosiaalista oikeudenmukaisuudesta, sukupolvien välisestä oikeudenmukaisuudesta, niin mitä ihmeen oikeudenmukaisuutta ja kestävyyttä on se, että me meidän vielä jopa syntymättömien lasten piikki otetaan aivan järkyttävän määrä velkaa ja sitten valehellaan suomalaisille, että tämä et, tuota, on hyvää ja oikeudenmukaista ja tämä on aivan täysin välttämätöntä ja, ja, ja hyvää politiikkaa. Mä siis, niin rehellisesti sanottuna, mä oon semmonen kaveri, että mä oon niin hyvin harvoin pöyristymistä asiasta. Mutta nyt Jumalan kautta on pakko sanoa, että, että nyt olen niinku pöyristynyt. Eihän yhteisiä asioita, yhteisiä juttuja, joilla on vaikutuksia vuosikymmenien päähän. Me, vielä silloin, kun ehkä minäkin oon jo kuopassa, niin nämä, ne neulot täällä vielä nousee, nämä velkakäyrät. Ja, ja tot, ei, en mä tajua, että miten asioita tällä tavalla voi hoitaa. Ja siis, että vielä valehellaan silmät ja suut kansalaisille tästä asiasta täyteen. Vetäkää nyt hyvän tähentään hallitus vastuuseen tästä asiasta, varsinkin mediaedustajat. Eihän tämmöisiä voi päästä missään nimessä läpi. Tämä on täysin vastuutonta. Mulla ei löydy niinkö ylisanoja kuvaamaan sitä, että kuinka täysin käsittämätön tätä on. No, mä lähden toipumaan. Mä, mä pistää jotakin vappumunkkia suuhun tai, tai tai jotain, että mä, mä toivun tästä, mutta, mutta ei hyvää tähän. Aivan käsittämätön. No, te tiedätte ne harjoitukset, peukut, kommentit, you know. Palataan ensi kerralla asiaan. Se